Terve. Sen verran, että kun tuossa on tullut kysymyksiä niin CF-motoon liittyen ja sitä tuntuu moni miettivää, että kannattaako semmoinen ostaa ja me aikaisemmin videoilla käynyt tätä aihetta läpi, niin me ihan selkeyden vuoksi niin teen nyt tämmöisen video, että siinä on listataan 5 miinusta ja 5 plussaa tuosta aiheesta. Ja tämä koskee sitten myös muita CF-motoja osittain sekä valmistajaa, mutta tämä tavallaan pääasiassa koskee tätä omaa mönkiää. Ja nyt te kohta kuulette minun kokemukset 5 miinusta ja 5 plussaa tästä mönkiästä, mutta tilaa kanava, jos et ole vielä tilannut, paina ylä- tai alapeukkuu ihan sen mukaan, että mitä näistä aiheista tykkäät, ja pistä kommenttia tonne alle omista kokemuksista. Ja tuossa aikaisemmin mainitsin, kun tein vastaava video, niin tuosta tekniikasta, että siinä oli hyvänä sitä tavallaan voimasiirrossa, että siellä on tämmöinen märkälevykytkin, niin nyt joku ystävällisesti korjasi ja kertoi, että 2017 eteenpäin ei sitä enää ole. Eli menee sitten sinne miinuslaatikkoon myös, että sitä ei enää näissä ole. Mutta ensimmäisen kohtana minulla on tuossa tuo alusta. Ja tuo alusta geometria, niin sen minä näen tässä näin huonona, että toi iskarin alapää tulee tuohon tukivarren puoliväliin tai tuohon matkan varrelle, kun sen minun mielestä pitäisi mennä tuonne napaan asti, ja se silloin samalla voisi olla hyvin pitempi tuo joustomatka. Ja nyt kun se tulee tuohon noin, niin tuo tukivarsi tekee sille vähän tällaista vipuvartta, ja se vaatii vähän jäykemmän jousen tavallaan saavuttaakseen samaa kantavuuden. Ja nyt jäykkä jousi tommosella iskarilla, niin minun mielestä tuossa iskarissa ei riitä tolle jouselle tavallaan virtauskapasiteetti, ja sitten tälle mönkiä muutakaan tähän käyttötarkoitukseen, että siellä pitäisi olla isompi öljytilavuus, halkaisijalta isompi mäntä, missä on isompi virtauskapasiteetti, niin nyt jos miettii, että kun se tekee ajosta tommonen ratkaisu hiukan pompottavaa, ja me tarkoitan sillä pompottavuudella sitä, että kun se mönkiä ajat töyssyy, niin nieleekö se alusta sen vai lähteekö sinulla rengas ilmaa, ja sitten taas vastaavasti kun tuut ilmasta alas, niin ottaako se jälkipompun siitä vai jääkö se nätisti siihen maapintaan ja sinulla säilyy pito renkailla, niin se riippuu nyt siitä, että kun loppuu se tavallaan virtauskapasiteetti tuossa iskarissa kesken, niin sinne tulee öljyä, tähtitieteellinen paine, ja se silloin iskee tavallaan se nopea liike, niin se iskee renkaan irti maasta, niin semmoinen huono puoli. Ja tässä olisi periaatteessa samalla hinnalla, niin jos miettii sitä rahaa, niin mahdollisuus ollut toteuttaa tämä toisi, että se menisi tonne lähemmäs napaa ja täällä rungossa vähän ylemmäs voisi olla erilainen tuo geometria tuossa. Saatan jossain vaiheessa muuttaa tonne, että muutan vähän alustageometriaa erilaiseksi ja laitan vähän laadukkaammat iskarit, että ei tämä nyt varsinaisesti huonoa, että tämä on vastaava samanlainen on 660 Grizzlys ollut. Sitten seuraava semmoinen miinus, niin minun mielestä tuo ohjaus, että se on välitetty sut hitaaksi, ja toi tanko, niin tää on niiltä ajoilta, kun ei ollut ohjaustehostimia. Eli tää on liian leveä. Ei sen tarvitsisi olla noin leveä, eli sit periaatteessa metässä kun ajaa, niin, ja sitten muutenkin, niin se, että joutuu tekemään käsillä isoa liikettä, niin se hankaloittaa ajamista, ja sitten se olisi paljon käytännöllisempi, kun se olisi kapeampi. Ja sitten tämä ohjaus tavallaan tuo
akseli, niin se on aika pystyssä. Eli jos tän sais näkymään tästä, niin tavallaan tango ollessa tuossa kohtaa fillari olisi parempi, että se olisi vähän tuolla niin kuin edempänä. Tai sitten vastaavasti tanko vähän taaempana. Että se antaa semmoista niin kuin vakautta tuohon menoon. Kolmantena miinuksena näkisin sen, että tässä ei ole noita valmiuksia niin kuin noille lisävaloille tuolla johdotuksissa. Pakkivalot, kaikki tolle ei ollut edes niin kuin herätettä valmiina. Ja sitten kahvalämmittimille. Mun mielestä niillekin ilman muuta pitäisi olla tuolla noin liiti, mihin sen kun tökkäät kiinni ne. 4. miinus, niin jotkut niinku moittinut minultakin siitä, että minkä takia tukee sellaista valtioa kuin Kiina. Ja nyt kun tämä valmistusmaa on Kiina, niin itsekin näen, että se ei ole mikään tämän niinku merkin vahvuus tai hyvä puoli. Että päinvastoin, että sellainen maa, joka on niinku tavallaan tommonen kommunistidiktatuuri, niin se on tosi epävakaa sitten, jos ajatellaan sitten jatkossa niinku varaosien saanti. No se on varmaan hyvin mietitty ja turvattu, mutta kuitenkin, että mönkijät ja varaosat ja osat kaikki tulee Kiinasta, niin jos se joudutaan laittaa sitten poliittisista syistä kauppasaartoon, niin en tiedä tuleeko sieltä sitten niitä osiakaan. Että se on mun mielestä semmoinen, että mieluummin nämäkin mönkijät, niin mä oon niinku henkilökohtaisesti sitä mieltä, että aina parempi, jos ne vaikka maksas vähän enemmän, mutta ne valmistettaisiin vaikka Savossa tai ihan missä vaan niinku tämmöisessä normaalissa maassa. No 5. miinukseen sitten niin ajattelin, että kumman laittaisi, että tuon seisontajarrun vai sitten pienet niinku resonoinnit ja värinät. Niin ajattelin, että laitetaan molemmat. Ei tule 6 kohtaa, mutta 2 asiaa. Eli seisontajarru, niin vaikka sen niinku säätää tavallaan sellainen löysäksi, niin ne palaat hiukan laahaa tonne. Se rakenteeltaan on semmoinen, että se pitää sitten semmoista kitinää ja vikinää siinä. Ja mulla on ajatus nyt, kun tuo seisontajarru, niin se on ainakin näytti olevan eli 2021 mallissa, niin tuolla niin kuin jarrukahval tuolla oli semmoinen, huomasin, että saa tuon nestejarrulla sen tavallaan seisontajarru päälle. Niin me todennäköisesti tuun nykimään nämä kaikki kahvan ja vaijerit ja satulat ja kaikki pois tuolta siistin nuotosta pois ja sitten vaihdat ton kahva sellaiseksi, että sen saa lukittua seisontajarruksi sitten ton. Ja sitten niistä värinöistä, niin tuo pakkoputki edelleen vähän resonoi siellä. Se pätkii niitä jousia, minä olen niitä vaihtanut uusiin, mutta niitä edelleen aina kun katsoo sinne, niin sieltä puuttuu yksi jousi, että se jostain syystä menee poikki ja en tiedä liittyykö se sitten siihen. Mutta sekin näytti tuossa 2021 mallissa, että se pakoputki on vähän erinäköinen. No, se ei välttämättä samalla tavalla resonoi, mutta siinä on se huono puoli, että se on, niinku, täyttää Euro 5 päästönormit, niin minä veikkaan, että siellä tulee niinku väkisikkiin niin vähän turpaa sit noissa tehoissa. Sitten katsotaan 5 hyvää asiaa tästä nyt, kun on haukuttu mönkiä ihan pystyyn, niin ykkösenä minulla on hintalaatusuhde. Eli mun mielestä laadullisesti niin tämä vetää niinku kaikille merkkimönkijöille verttoja ihan täysin. En tiedä, että sellainen jos miettii niinku vikoja ja noin, niin tämä ei ollenkaan ole mikään vikainen peli. Ja sitten taas kaikki nämä katteet ja viimeisten laatu tässä, ne on niinku tosi siististi automaalilla maalattu ja noin, että ei ole kyllä kerta kaikkiaan, niin siinä suhteessa ei ole mitään niinku valittamista. Oikeastaan samaa voisi ympätä sen niinku huolettavuuden, että se on niinku kaikki
suunniteltu tässä mönkiässä sellainen, että kaikki on hyvin huolettavissa, että tämä ei ole mikään niinku kertakäyttömönkiä. Toinen kohta minulla on näissä hyvissä puolissa, niin on nuo vakiovarusteet. Siellä on LED-valot. Se on tämmöisissä mönkiöissä, kun on niinku kuitenkin autoon verrattuna pienemmät akut ja näin, niin se on hyvä olla niinku virtapihi. En sano nyt sitä niinku minkään ympäristötakia, vaan sen takia, että se on niinku toimintavarmempi, eikä tarvitse sitten olla niitä polttimoita vaihtamassa ja niin poispäin. Vinssi vakiona, sitten on aluvanteet vakiona, vetokoukku, 12 voltin pistoke ja sitten on tuo USB-töpseli. Nuokin on ihan kiva lisää siellä, että on olemassa. Ja sitten tässä on iso akku. Jotkut merkit on ihan viime aikoina vähän suurentanut niitä, mutta tässä on niinku, en nyt muista paljon, tuossa oli niinku ampperitunteja, mutta tuo niinku fyysiseltä kooltakin niin tuo on isompi kuin useimmissa vastaavissa. Kolmas hyvä asia on tuo tekniikka, että siellä on tuo neliveto, niin se toimii tuolla tommosella Yamaha-mallisella kytkimellä ja se on ihan täyslukko, että se ei niinku murraa oikeastaan, mutta ajossa ei ole niin mukava vaikeaskin maastossa hetkittäin sitä käyttää, mutta sitten taas niin etenemiskyvyltään niin ihan pitelemätön. Ja sitten moottori, niin siinä on tavallaan tuo kuutio ja tehosuhde, niin minun mielestä on hyvä, että se on semmoinen nykyaikainen ja hyvin onnistunut moottori, että siinä on niinku tavallaan tilavuuteen nähden ja tämän painoon ja kaikkeen nähden, niin siinä on riittävästi voimaa ja se on ollut niinku aika varma toiminen, että se on tuollainen pakkasessakin, niin kylmä startti, niin ei mitään heikkoa. Mutta ylipäätään niinku tekniikka tässä on, niin minun mielestä tämän hintaisen mönkiä niin on niinku hyvä. Sitten neljäs hyvä puoli, niin tuossa minä näkisin, että ajettavuus. Että se on niinku tavallaan kaikilla pinnoilla, niin se ei millään alustalla, niin se ei ole niinku huippu, mutta sitten taas, niin jos ajaa tuolla asfalttitietä, niin yleensä mönkiä ei ole omimmillaan, niin tää on tosi kiva ajella niinku ihan asfaltillakin, semmoinen lepposa. Ja sitten taas maastossa se ei ole taaskaan huippu, mutta sitten se on kuitenkin riittävän niinku tavallaan mukava se kyyti siinä ja se on semmoinen ennalta arvattava, looginen sekä ajokäytös. Niin siitä on tykännyt, että se on sama, että minkälaisen tiepinnalla ajat, niin siinä ajettavuus, niin se on aina semmoinen kohtalainen, mutta sitten tietysti ton geometriapuoleen, mikä tuossa rungossa ja alustassa ja ohjauksessa on, niin se ei ole niinku, millään alustalla se ei ole huippu, mutta millään alustalla se ei ole myöskään huono. Otin tuohon viienneksi sitten hyväksi puoleksi ton niinku ulkonäön, että nämä mönkiätkin, niin nämä on joskus ollut aika hirveän näköisiä kapistuksia ja niitä on vieläkin ainakin oma silmää ja se on niinku makuasia, mutta minä niinku tykkään, että tää on semmoinen niinku tarkoituksenmukainen ja sopiva tämmönen niinku menevä, mutta sitten kuitenkin niinku vähän työkoneen näköinen, että se on ihan mun mielestä tuo suunnittelu onnistunut ja sitten se muotoilu, niin se on yhtä aikaa, kun se on niinku siistin näköinen, niin se on myös niinku käytännöllinen, niin en tiedä mistä kohtaa sitä sitten parantaisi. Mutta siinä oli nyt nämä 5 huonoa ja 5 hyvää asiaa tosta ja ne oli tosissaan niinku henkilökohtaisia kokemuksia ja näkemyksiä, niin kaikki kommentit on tervetulleita ja jos tästä on jollekin apua, niin sekin on ihan hyvä juttu, mutta tilaa kanava ja paina ylä- tai alapeukku ihan sen mukaan, mitä tykkäsit videosta. Morjes!